korkeuksiin. Älä oikeesti mene sinne. Mistä te lähtee sirkusta? Tässä kohtaa voisi kysyä katsojilta, että mitä me tehdään täällä? Hellurei, hello! Me ollaan nyt menossa telttailee. Täällä on Tinkee. Hi. Ja meillä on täällä tämmöset hienot reput. Meillä on matchaavat reput. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Ilmastorepun kanssa, jonka takana on Suomen partiolaiset ja UPM. Heillä on tämmöinen projekti, jossa kerätään nuorten ajatuksia ja kysymyksiä ja mielipiteitä ilmastonmuutoksesta, että saataisiin nuorten ääni kuuluviin. Mä oon hengästynyt jo. Voidaanko me lähdetään? Ei. Ideana on tosiaan kerätä sitten kaikki ajatukset, mitä teiltä on tullut. Mä oon kysynyt Instassa ja me pohditaan kans omia kysymyksiämme ja ajatuksiamme ilmastonmuutoksesta Tinkenkaa täällä. Ja täytetään kans meidän ajatukset siihen vihkoon, joka lähetetään sitten pääministerille ihan sinne. Sinne saakka pääsee lukemaan sitä. Nyt mennään etsimään telttapaikka meille. Ja sitten toivottavasti valoa riittää, niin me voidaan mennä vähän patikoimaan ja katselemaan paikkoja. Ollaan tosiaan myös repovedellä, eli missä repovesi? Kansallispuisto-asia. Täällä on tosi kaunista. Onks nyt se? Ai nyt jo! Onks se nyt jo? Oho! Onks täällä? Oh! Sun pitää vetää itses tosta yli. Mä oon retkeillyt tosi paljon, mutta ei oo ikinä tällä. Vähänkö kuu? Lossin palauttaminen vastarannalta. Asetun laiturille sekä järvepään vajereen viereen vedä ylemmästä vajerista rannan puolella kohti. Edessä on järvi. Treeni! Päivän treeni tässä! Aika seppänä. Oiku seppä? Jaa, tervetuloa! Pahviin! Hei, voitais kuvata silleen, että me soudetaan tonne. Sitten me tullaan hakemaan tää kamera takas. Joo, hyvä idea. Kyllä tilaisin tästä kyydin kyllä toiselle puolelle. Juu, ihan hetki tässä. Joo, mä vähän leppuutan tässä vaan. Isot papat hyvä. Käynnissä tässä. Joo. Moottori pyörii. Sen takia mä sut tänne otin mukaan. Tosi kaunista. Mä tykkään tästä. Näytän ihan retkeilijältä. Mulla on mun ensimmäinen pipo. Näin. Mulla ei ollut pipo ikinä. Eikä? Erittäin kaunis eräjorma. Tuun tänne joka päivä. Metsästä tuli nyt sun kotiin. Tulosta tuli uusi elämä. No kyllä. Mä olin polttekuja. Niin mä tiedän. Poltettiin roviolla tämmöset noidat. Been there, done that. Täällä onkin aika paljon väkeä. Täällä on ihan täynnä. Ei tarvi nukkua yksin. Ei tarvi ainakaan, ei pelota. Meillä on täällä koirakavereita ja kaikki. Täällä on monta telttaa vierekkäin. Siitä on hetki, kun on tämmöisen teltan. Jeen on. Meillä on kyllä maailman supein naapuri. Täällä alkaa olla jo tosi pimeät. Ulkoteltta on saatu pystyyn suunnilleen. Kyllä tää palapeli kokoontui. Tää oli vaan jännä, kun en mä ikinä rakentanut tämmöstä telttaa. Niin. Mä oon tän teltan kyllä, mut en yksin. Me on muillakaan jo pressu, että sataakaan yöllä. Tuskin. Niin. Ei sitä mene enempää. Mulla on tämmönen jalkapumppu, jota mä teen kädellä, koska vain nyt mä en jaksa seistä. Tässä kyllä kestää, voidaan jutella vaikka mitä. Mitä kuuluu? Voidaan. Olisiko teillä hetki aikaa puhua ilmastonmuutoksesta? Just näin. Kato video. Tehän itselläni patjaa, että voi nukkua pehmoisesti. Pistettiin Tinke tekemään, niin tähän täyttyy ihan supernopeasti. Tässä kohtaa vois kysyä katsojilta, että mitä me tehdään täällä? Nyt me ajateltiin, että me mennään tuonne nuotiollekin vielä juttelemaan noille. Ennen kuin sitten mennään mukavien makupussien sisälle lämpimään. On se aika kuuma. No niin. Onpas sulla hieno kuksa. Joo, siinä lukee kuule ilmastorepu. Nyt kelpaa. Oi, se tulee heti hyvä tuoksu. Me ollaan menossa nukkuun ja Tinke itse asiassa jo nukahti. Kello on 12 yöllä ja huomenna me mennään sitten kaikkialle, koska tuli pimeä yllättäen. Että no ei yllättäen, mutta kuitenkin. The next day. Pissalle. Huomenta. Muut leiriläiset on niinku täällä jo hereillä. Mä ainakin heräsin vaan niiden ääniin. Ei tarvinnut paljon omaa herätystä olla kyllä.
Mä heräsin siihen, sä herätit mut. Sä olet hakkaa puita. Tinkä tuli hakkaa vähän puuta tänne. Mä olisin vaan ollut silleen, oi ei ole neitu hädässä, auttakaa. Toi niin läppää toi hollantilainen oli silleen, että haluatko sä hakata tän puun? Vai mä silleen, äijä, sulla on varmaan enemmän hapaa kuin mulla. Kato kuinka hieno. Lukee Miranda. Noniin, nyt meillä on tää vihko. Tänne on kirjoittanut ainakin Niko ja Santtu ja Joona Helman. Nämä ainakin oli tuttuja nimiä täällä. Samilla on siistejä IG-kuvia. Mä kyselin tuossa pari viikkoa sitten takaperin Instagramissa teidän kysymyksiä ilmastonmuutokseen liittyen. Ja nämä kysymykset lähetettiin partiolle. Nyt mä oon saanut heiltä vastauksen ainakin tämmöiseen kolmeen kysymykseen. Mitä tapahtuu, jos suurin osa ihmisistä ei ota kantaa asiaan? Voiko esim. Tehdä jotain, lahjoittaa jonnekin jotain? Kannattaako mun alle 15-vuotiaana ajatella asiaa ollenkaan vai onko jotain, mitä voi tehdä? Varsinkin nuorilla, niin tärkeintä olisi nyt muuttaa asenteita. Oli se sitten kulutustottumus, että mitä sä ostelet, tai sitten joku muu sun elämässä oleva elämäntapamuutos. Ja sen lisäksi nää pitäisi nähdä myös niin kuin hyvinä valintoina. Mä pistän tonne videon kuvaukseen, niin sä voit kokeilla tää tämmösen Sitran elämäntapatestin, josta sitten sä voit poimia semmosia asioita, mihin sä voit vaikuttaa, jos sä haluat miettiä just, että mitä sä voisit tehdä. Nuorille tässä annettiin kaikista isoimmaksi vinkiksi just se, että pystyy vaikuttaa kaveriporukassa puhumalla asioista ja puhumalla perheessä, puhumalla sun lähipiirille, että vaikuttaa niin kuin myös vähän niin kuin niidenkin mielipiteeseen siihen, että hei, ootko miettinyt tätä, että voitais vaikka laitella roskia tai ei tarvii ehkä ostaa vaatteita noin paljon. Mutta esimerkiksi erilaisissa järjestöissä, esim. Partiossa sä pystyt vaikuttaa asioihin, joten kannattaa käydä tsekkaamaan myös se. Kuinkahan monta kertaa vuodessa mä käyn mittassa? Tosi monta kertaa. Ai jaa. Mä laitan tähän 250 kertaa. Oho, voimaeläinen. Mikähän se olisi? Pupu. Pupu. Ärsyttää, kun mä kirjoitin kaikki muut caps logilla, mut sitten voimaeläimet kirjoitin. Tulee ärsyttää. Kaikki muut on sille. Perhonen ei. Leppäkerttu en oo nähnyt. Hämähäki en oo käynyt. Mä oon nähnyt. Se oli vessassa. Rapsuttanut eläintä just tänään. Täällä on niin sefa koira. Sen nimi on Ruby. Nauttinut auringonlaskusta. Joo, eilen oli tosi kaunis auringonlasku. Kuusen männen käpy. Joo, Tinke nukkukin melkein semmosen päällä. Mulle tuli tästä tuplavingo tähän suuntaan ja tähän suuntaan. Mä kyselin Instagram-storissa justiinsa, että mitä kaikkea retkellä voisi tehdä, mitä tehdä telttaillessa. Niin mä kirjoitan niitä sitten tohon, mutta mä kirjoitan niitä vasta sitten, kun me lähdetään, niin sit päästään vaan nyt lähtee. Kasattu. Tää onkin painava. Sitten lähdetään patikoimaan. Mennäänkö vuorikiveille? Onks sä tehnyt sitä aikaisemmin? Mä oon vuoreen silleen laskeutunut silleen vaijereella. Mä oon niinku jossain ihme messuilla kerran kokeillut niinku seinäkiipeilyä ja mä olin vaan sen messukeskuksen jossain seinällä ja mä olin johon se mä oon niin korkealla, ettei mä uskalla tulla alas. Me otettiin vähän vaatetusta tai no Tinkellä ei näy, mutta pipot poissa ja takit poissa ja mä otin villapaidan pois. Täällä on jo lämmin ja koko ajan lämpenee vähän se. Ihana keli on kyllä. Oh, aika lämmin päivä. Ja eilen oli. Ei oo ja tosi jees. Oh, varsinkin kun ei hyttysiä. Look at that tree. Damn, mitkä kurvit. Siellä on ilmastoreppu ja ilmastopepu. No moi. Hei. Otitte pienen lepohetken. Kyllä. Hyvät maisemat. Ootteko te kumpaan suuntaan menossa? Tuonne päin. Me tultiin tuolta. Kohta ollaan taivaassa, kun kiivetään vähän vielä. Taitaa teillä lähtee alamäki kuule tästä seuraa. Joku lähtee niin, tästä. Joo. Eikö se lähde ole hyvää tietoa? Oottes te Joo, viime yö oltiin telttailemassa täällä. Okei, eikä pelottanut yhtä. Ei siinä oli paljon karhu. Naapureita. Täällä oli ihan hirveästi väkeä. Viime yönä telttailemme. Niin tuolla kuin parkkipaikalla kattonut. tytöt on perillä, eiköhän lähde. No niin. Tää on just tätä. Päivän jatkoit. Just ei vois huokasta yhtä.
Sitten jatketaan, kun kaikki on mietin, että me tultiin tuolta päin ylös jollain täällä ihan syömään. Olitteko te tosiaan yötä? Oltiin. Missä päin? Siinä Määkijän niin mikä se on. Ai jaaha. Hyvä te. Nyt lähdettiin jo alamäkeä päin. Tai no, perunpa sanani. Ylöspäin vielä jatkaa. Mustekkaa energiaa. Nyt me taidetaan olla vasta siinä korkeammalla kohdalla. Tuolla on hienot maisemat. Kuva hetki! Anna jos tiputan tän, niin mä en mene hakee. Hyi, tästä en haluis tippua. Olen siis huomannut. Siis niinku puitten latvojen tavallaan yläpuolella. Just kun mä olin toteamassa, että minä en muuten tykkääkään muuten korkeista paikoista. Mitä vielä ylemmäs, tuolla pääsee, tuolla rappusin. Oh no, niinpäs pääseekin. Korkeuksiin. Älä oikeesti mene sinne. Mistä että mä teen sirkusta? Bongaan roska. Mistä? No niin, ei tinkäkään huomaa. Sen kalliokolossa. Joo, siellä on pullo. Joo, ei kuulu pullo sinne. Musta tuntuu, että se on voinut myös vähän tippua. Ja sitten on silleen, että tuolta en ehkä lähde hakemaan, koska... Joo, vaarallista. Me päätettiin mennä vielä nämä rappuset tästä. Täällä oli vielä joku näköalapaikka. On täälläkin aika hienot maisemat. Parasta täällä lenkkeilessä on se, että näkee söpöjä koiria. Onpa sitä pelottavaa taas. On tullut piskospuita taas. Jee! Mielestäni ne on ihania. Kuulosti ihan samalta. Mä voin ääni näytellä sua. Okay. Seuraavaksi meille tulee pikkospuut ja niissä on kivat ja kuvia ja jejeje. Ei, ehkä mä jätän tämän ääninäyttelyn muille. Tän haluat mennä nyt kuuntelulla. Oho, nää onkin vähän lahonnut nää pitkospuut. No yllätyi, kato. Mikä laukku ei kuulu joukkoon? Tämä, koska se ei ole laukku. Kyllä. Nyt olemme saapuneet entiselle riippusillalle. Entiselle riippusillalle? Joo, se oli ennen riippusiita silta. Ja se romahti. Kivaa! Tarinan opetus on se, että älkää tehty riippusiiltoja. Vaan tehkää tämmönen oikein luonnollisen ja siistin näköinen. En ainakaan romahda silta. No niin. Mut joo, tässä on tosiaan ollut semmoinen tosi hieno ja siitä otettiin hirveästi kuvia, mutta se ihan jossain toissa vuonna romahti. Kiva, hei. Nyt on tämmönen silta. Sinun kettu! Jaas! Siellä melotaan, mä haluan melomaan! Vilkuttaisikohan ne meille, jos me vilkutaan? No. Sait heilotukset takaisin. Kilinkaling! Perillä! Hieno reissu! Siinä meni äijäporukka ohi ja syy. Hei, haluatteko ottaa kuvan tässä? Tämmösen ryhmäkuva. Ei. Tänne mitään kuvaa, mä oon tultu. Ei tänne mitään kuvaa, mä oon tultu. Ja sit mä oon siinä kamera kädessä silleen. Nimenomaan juuri sitä varten mä itse asiassa tänne tultiin. Oh, mutta mä oon ihan iloinen. Nyt mä en pelkää niin paljon syksyllä mennä. Ei ollutkaan kivaa. Niin pelottavaa kuin mä ajattelin, että kesällä on kivaa, kun on lämmin ja näin, mutta... Ja valosaa. Ja valosaa. Mutta olihan tääkin kiva. Oh my god! Näkyykö? Toukka. Perhosen toukka. Tää! No niin. Nyt on... Oi, siinä on tommonenkin kettu. Ja sitten koira. No niin. Sielun eläin. Kyllä. Onpas paljon autoja. Jää. Tässä kioskissa on aurinkopaneelit. Mä en olekaan maistanut tätä suklaa jädeä. Se on iso. Mitä sulla on? Kerrossuklaa klassikilta ja sitten urheilujuomaa, koska hirveä pumppi vähän. Se sopii hyvin väreihin. Mäkin otan jäden. Kipa on kipitellä. Joo. Kipis. Oikeasti suklaajäätelö, feikki suklaajäätelö. Se on vaniljajäätelö. Mut hei, mä lopettelen tämän videon tähän. Ja tosi kiva, että olitte tässä meidän reissussa mukana. En jotenkin osannut odottaa, että tästä tulisi näin kiva reissu. Koska koko ajan niin kuin varoiteltiin, että sataa ja on kylmä ja en mä tiedä, tuli vaan semmoinen olo, että täällä varmaan kärsitään enemmän kuin on kivaa, mutta... Luontoäiti niin. Suosi meitä. Ja Tinke on kiva, niin kivaa matka seuraa, niin sitten heti. Olikin kivaa, niin oikein oli. Kiva, oikein tosi kiva. Jees. Viihtyyhän sitä vaikka kaatosateessa hyvässä seurassa. Käykää katsoa videon kuvauksesta Ilmastorepun nettisivut ja Instagram, niin sitten pääsette myös katsoa, miten te voisitte vaikuttaa. Jos te haluatte teidän äänen kuuluviin ilmaston muutosasioista ja ilmastosta. Mä kans laitan teidän Instagramissa lähetettyjä juttuja sinne. Että kiva kun ootte laittanut siellä tosi paljon mulle kaikkea. Ja joo, eipä sitten muuta.
kiitos paljon. Käykää katsoa Tinken kanava tietenkin. Kiitos. Tietenkin te olette jo käynyt katsoa Tinken kanava. Mä oon pettynyt, jos ette ole. Laittakaa videolle peukku ylös, jos tykkäsitte. Joo! Lisää videoita Tinken kanssa, seksiä. Joo. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Kannattaa. Heippa! Moi!